ChatGPT on aika kiva työkaveri, johtuu siitä, että se on melko moniosaava. Se osaa esimerkiksi toimia markkinointihommissa, kirjoittaa sun teksti, puolesta tekstejä. Se osaa vaikka koodatakin sun puolesta esimerkiksi sivuston tai jopa sovelluksia. Ja se voi tehdä susta vaikka taloushallinnon superninjan sä varmaan olisit tehnyt monta kiekseliä elämänsä aikana, mutta se on sitten jäänyt tekemättä, koska se on vaikeeta. Ne kaavat ja erityisesti makrot on ahdistavia. Mutta sen takia sä tunnet Chat-gpt chat osaa kirjoittaa niitä molempia sun puolesta. Ja sen jälkeen, kun kaavat ja makrot luonnistuu, niin sä voit tehdä vaikka talousennusteita tai kaikkia muita käppyreitä piirtäviä hienoja ekseleitä. Ja mä näytän nyt tällaisen yksinkertaisen esimerkin. Tässä oikealla on sellainen Exceli, jonka voisi tyypillisesti saada tulosteena vaikka verkkokaupasta. Siinä on tuotteen nimi, ostohinta, myyntihinta ja myyntimäärä. Tämän perusteella me voitaisiin haluta laskea vaikka kaiken myynnin kate. Yhtä laskettu kate. No miten se tehdään? Sä voisit ehkä selvitä siitä kooklailemalla ja rämpyttämällä ja kattelemalla näitä erilaisia funktioita lasittuneen silmin, mitä täältä löytyy. Mutta mä ainakin delegoin tämän mieluummin chat Koska mulla on elämässä muutakin tekemistä. No niin, laitetaan tonne noin vähän perustietoja. Mä kerron ensin chat että minkälaista roolia hän näyttelee. Tämä ei ole välttämätöntä, mutta aika usein tämä edesauttaa ChatGPTn suoriutumista halutulla tavalla, koska ChatGPTstä tosiaan on moneksi. Se osaa ajatella monilla eri tavoilla. No, me halutaan, että se ajattelee kuin excel linja eli taloushallintojohtaja. Näinpä mä laitan tähän että olet Excel kaavoihin erikoistunut taloushallintojohtaja. Noin. Sen jälkeen mä kerron perustiedot siitä, että minkälaisella leikkikentällä leikitään, eli Excelin noi sarakkeet, jotta chat tietää, että missä sar sarakkeessa on mitäkin ja mitä tietoja ylipäätään on käytettävissä. Kerrotaan, että minulla on Excel-tiedosto, jossa on seuraavat sarakkeet. Noin sitten seuraavalle riville. Mä voisin kirjoittaa nämä, mutta mä haluan kopioida ja liittää nämä, jotta säästetään vähän klikkejä. Noin. Ai se meni samalle riville. Laitetaan se eri riville. Ei ole välttämätöntä, mutta mä nyt olen tällainen, että mä en pysty elämään sen kanssa, että se on samalla rivillä. Noin. Sitten mä kerron, että mitä mä haluan. Tohon, että kirjoita minulle kaava, joka laskee so, ö, yhteen soluun tuotteiden yhteen yhteenlasketun katteen. Sitten vielä viimeinen juttu, mikä mun tarvii kertoa tälle chat GPTlle on se, että minkä kielinen Exceli mulla on. Tämä johtuu siis siitä, että jos sulla on suomenkielinen Exceli, niin silloin kaavat on suomeksi, mutta sitten taas englanninkielisessä Excelissä ne on englanniksi ja mulla sattuu olemaan englanninkielinen Exceli. Koska mä olen jutellut sille suomeksi, niin on, olisi varmaan luontevaa olettaa, että mun Exceli on suomeksi, mutta siksi kun ei ole se ole niin kuin intuitiivisin vaihtoehto, niin mä joudun sen erikseen kertomaan. Excelini on kielinen. Noin. Sitten katsotaan, annetaan ajan tapahtua. Nyt GPT antaa meille tähän kaavan. Ja mikäli se siis ei toimi, niin sitten me saadaan luultavasti virheilmoitus. Ja me voidaan kertoa ChatGPTlle, että mikä ei toimi ja millä tavalla se ei toimi. Sen perusteella ChatGPT sitten luultavasti osaa meitä auttaa eteenpäin, jotta saadaan se homma toimimaan, mutta katsotaan nyt, että toimisiko tämä ihan suoraan tällaisenaan. Tässä lopussa sitten chat GPT ystävällisesti kertoo meille vielä, että millaisia, tai niin kuin mitä tämä kaava on syönyt ja miten se toimii ja mikä on se logiikka. Mutta katsotaan, miten meille käy. Mulla on täällä valmiina tämmöinen myynnin kate, ja tohon kenttään mä haluan sitten Tämän kaavan ja nyt mä liitän sen tuohon Noin. Sitten mä painan Enterin. No niin, siihen tuli. Se on siinä. Näin ChatGPT toimii. Tämän tyyppisiä asioita se osaa tehdä. Ja kysymys on vaan siitä, että mitä sä keksit, keksit sieltä kysyä. Otat ChatGPT osaksi sun työyhteisöä. Se on reilua tehdä silleen.